huomenta päivää. Me ollaan taas Tampereen ytimessä, Sokoksen yläkerrassa, naisyyden voiman reporteri Elina Sillanpää. Ai, vitsi, mä oon Ojaniemi. Pari viikkoa sitten noin vaihoin nimi vaihtui. Eli Elina Ojaniemi täältä paikan päältä tekee juttua. Kahvitellaan tosiaan tällaisen ihanan naisen kanssa täällä kuin Heidi Holmavuo. Moi. Heidi tulee sellainen, niin kuin, tulee ihanasti, ponnekkaasti, tykkää kyllä. Kahvitellaan täällä ja meillä on nyt tällainen ihana vaikea aihe. Ihana aihe seksi, koska päästään taas niin kuin, tavallaan sinne syvälle sisempään itseensä tutkailemaan, mutta sitten tavallaan aika vaikean aiheen kautta. Mutta yritetään pitää tällaisena lepposena kahvikeskusteluna, ettei mene liian maanantai-aamuna liian sellaiseksi ehkä syvälliseksi. No syvälliseksi saa mennä, mutta ei liian vakavaksi. Ja tosiaan, mistä mä nyt sut bongasin tähän mun haastateltavaksi, niin oli mä muutama viikko sitten luin tällaista tamperelaislehteä ja siellä sitten oli susta iso juttu ja oot kirjoittanut tällainen Uskalla elää -kirjan, joka kertoo, että oot elänyt narsistin kanssa parisuhteessa. Ja siinä oli sitten tosi hyvä, luin sitä juttua ja sitten siinä aloit puhumaan sellaista naisten niin kuin voimaannuttamisesta ja siitä, että miten sitä pääsee irti. Ja ai vitsi, kun on siisti tyyppi ja että halusin päästä nyt haastattelemaan tai jututtamaan. Ja sitten otinkin suhun yhteyttä ja tässä nyt sitten ollaan. Ja ollaan tässä jo juteltu muutama kymmen minuuttia. Mä ajattelin, että pitäisikö tämä kamera laittaa nyt jo päälle, koska aletaan menemään näihin aiheisiin. Että uskon, että saadaan tosi hyvää settiä ja aikaiseksi. Ja näin, mutta kerroppa sä nyt Heidi itsestäsi vähän sen vielä lisää ja mitä sä puuhailet. Ja se oli aika kattavasti. Semmoinen, että silleen tyhjensit niin sanotusti pankki. Mm. Joo, eli tosiaan esikoiskirja ilmestyy syyskuun alussa ja se on tarina, tietyllä tapaa tarina mun menneestä elämästä, mutta myös semmoinen tsemppauskirja niin naisille kuin tietysti miehille ja ihan kaikille, jotka asian kokee tärkeäksi, mutta uskon, että naiset enemmän näiden asioiden kanssa tietyllä tapaa myös painii enemmän. Ja mulla on tietysti oma koulutustausta, mä oon sairaanhoitaja ja nähnyt myös tietysti työni kautta aika paljon ihmisten semmoista niin kuin henkisen puolen pahoinvointia ja sitä, että miten se on lisääntynyt ihan tosi paljon koko ajan ja siitä mä jotenkin ajattelen, että tuonne kirjalle olisi tilausta. Ja puhuttiinkin siitä, että on aivan varmasti tilausta, koska tämä on tällainen äärimmäisyyksin aika. Ja mä itse luin sen kirjan, se oli tosi ihana sellainen kuvia ja näin. Vaikka tykkään, mä saan sen niin kuin e-muodossa, tykkään lukea ihan paperisen aina, mutta siis tosi kaunis kirja ja ihania juttuja siellä, kuvia ja näin poispäin. Ja se, mikä mua on siinä kirjassa, että okei, siinä narsistista ja narsismista puhuttiin, mutta se, että sitten sieltä puhuttiin, oli sellainen konkreettinen, että miten nainen voi esimerkiksi, tai no miksei mieskin, mutta tämä on naisille enemmän suunnattu, että miten nainen voi niin kuin voimaannuttaa itsensä, että pääsee tästä narsistista eroon, ja miten siitä niin kuin tavallaan, että se lähtee itsensä kautta, että se ei lähde sitä kautta, että syytellään sitä, että kun sinä olet tollainen, ja miksi teet minun näin, vaan enemmänkin, että voimaannutetaan sitä omaa sisintä ja sitä kautta. Kyllä, kyllä, ja ehkä niin kuin juuri se, että ton puolen ympärille kietoutuu aika paljon ahdistusta ja häpeää ja siis semmoista, että niistä ei välttämättä uskalleta tulla mitenkään varsinkaan julkisesti esiin. Ja mun ehkä yksi sellainen tehtävä on se, että nyt niin kuin riittää, että sitä ei tarvitse niin kuin hävetä. Mm. Että niin kuin ihan kaikissa ikäluokissa, ammattiluokissa, niin kuin taloustilanteesta, koulutustasosta, työstä huolimatta, riippumatta, niin näihin asioihin vaan törmää ja tällaiseen ihmiseen voi törmätä ja kuka tahansa voi joutua elää sellaisen parisuhteen. Ja se, että ei saa jäädä sinne niin kuin silleen, että mulle nyt vaan kävi näin ja tää nyt on mun elämää, vaan niin kuin se, että nyt niin kuin, tiedätkö, niin kuin naru molemmat päivää omiin käsiin ja eteenpäin. Härkää sarvissa ja näin. Kyllä, kyllä. Tuo on kyllä tosi hyvä, kun juttelin parin ystävän kanssa tai tässä on näin, tästä aiheesta on juteltu ja näin ja kerroin, että tulin sua tuhan haastattelemaan, sitten jotenkin kummasti nekin alkoi avautumaan, että okei, mulla on tällainen menneisyydessä tällä kaltainen parisuhde, ja sitten nyt kertoi sitä, minkälaista on, ja itsellä oli ihan, että nyt, että voiko tollaisia ihmisiä oikeasti olla olemassa, mutta nämä onneksi nämä ystävät on päässyt tällaisesta ihmisestä eroon, mikä on tosi hyvä juttu, että minkälaisia vinkkejä sä ehkä antaisit
tällaiselle, joka on elänyt sitten tai joutuu elämään tälläkin hetkellä tällaisen ihmisen kanssa. No toi on ihan totta ensin mitä sanoit siitä, että ihmiset avautuu, ja mä huomasin, että ensimmäisiä kertoja jo paljon ennen kirjaa, kun mä rupesin vähän mediassa ja julkisuudessa puhumaan tästä aiheesta, joo, niin se oli kuin lumipallo. Se kasvoi ja ihmisillä on ihan hirveästi, jos ei ihan puhtaasti oma kokemus, niin sitten aina on jonkun lähellä on joku ja aina jollain on joku tarina tähän aiheeseen. Ja ne tavallaan ne keinot ja vinkit, niin ne on ihan tosi helppoa ja semmoisia niin yksinkertaisia. Et ensin vaan pitää tavallaan niin kuin päästä siihen ajatukseen kiinni, että miksi mulle on käynyt näin. Ja niin kuin, että onko mä muuttunut, kuka mua on muuttanut, onko se suunta, mihin mä oon muuttunut, mun toivottu. Onko mä tavallaan enää se ihminen, jonka mä haluan olla. Ja sitten ihan se konkreettinen päätös, että okei, että toki siihen, että voi ymmärtää ja niin kuin käsittää sen, että minkälaiset elämäntilanteessa elää, niin sehän voi viedä pahimmassa tapauksessa vuosia. Mutta sitten tavallaan, kun on pystynyt tekemään sitä itsensä peilaamista ja niin kuin ymmärrystä siitä, että tämä ei ole hyvä juttu ja mä voin pahoin ja mulla on niin kuin suurimmassa sanajasta huono olla, ei hyvä olla, niin ihan vaan se konkreettinen päätös, että nyt tämä niin kuin riittää. Ja kaikkihan lähtee tavallaan siitä päätöksestä, että sä teet sen päätöksen, että tämä ei ole enää hyvä. Ja nyt mä alan konkreettisesti tekemään asioita ja muuttamaan omaa elämääni. Totta kai, ottaa niin kuin oman, ymmärtää sen, että olen kyllä itse vastuusta tästä kyllä omassa elämästäni, kyllä, eikä kukaan muu. Kyllä. Ja tunteistani ja kyllä kaikesta. Että... Ja mä oon aika paljon sanonut sitä, että oli niitä hetkiä, kun musta tuntui, että mä otin eteen yhden askeleen ja sitten perotin kaksi askelta. Mut siitä huolimatta mulla oli se ajatus, että jonain päivänä mun elämä ei ole enää tällaista. Mm. Ja se oli se, että mä rupesin ihan konkreettisesti tekemään niin kuin asioita, että mä rupesin niin miettimään, että ketä mun lähellä on, ketä mun lähellä on ollut aikaisemmin ja niin kuin, miksi mun ystäväpiiri on muuttunut tai miksi mun lähellä on niin kuin tällaisia ihmisiä ja miksi tämä asia, mitä mä teen, vaikka se on ihan vaikka sähkön vetää, niin miksi se ärsyttää tätä töistä, että onko se niin musta lähtösi vai onko se tullut jostain ulkopuolelta ja niin kuin sit se, että koti on kuitenkin sellainen paikka, missä pitäisi saada olla oma itsensä ja pitäisi pystyä olemaan hyvä olla ja ei tarvii varoa mitä sanoa ja ihan siis semmoisia kuitenkin niin kuin, se on aika paljon sitä henkistä itsensä vaan semmoista niin kuin, keskustelua ja haastattelua itsensä kanssa. Kyllä, tosi tosi tärkeä aihe ja näetkö sä sitten, että minkälaiset, onko sille jotain niin kuin tyypillistä piirrettä naisella, joka joutuu tällaisen ihmisen kanssa sitten niin kuin tekemisiin ja parisuhteeseen, että onko joku yhteinen piirre, mikä voisi olla esimerkiksi, että on tosi kiltti tai niin, sellainen. Moni sanoo tai monessa niin kuin, lähteessä sanotaan, että kiltit ihmiset vetää puoleensa, mutta mä oon ihan eri mieltä. Mä oon ihan sitä mieltä, että se ei kato mitään luonteen piirrettä eikä mitään. Että ei, mun mielestä ei voida laittaa prototyyppiin, että tommonen, koska näitä ihmisiä, niin kuin sanoin, mä vältän käyttämästä narsismisanaa. Et puhun mieluummin ehkä persoonallisuushäiriöistä, koska narsismi on nykyään aika sellainen moderni trendisana, mitä käytetään vähän kaikille. Kaikille tulee vähän riitaa tai ristiriitaa, niin se on narsisti. Niin mä ehkä niin kuin vältän sitä käyttämästä, mut kun sitä semmoista manipulointia ja alistamista ja semmoista niin kuin toisen ympäri, pikkusormen ympärille kieputtamista tapahtuu niin kuin oikeastaan niin kuin ihan kenelle tahansa, niin mun mielestä ei voi sanoa, että on mitään yhteisiä luonteen piirteitä. Joo, se on ihan hyvä ajatus kyllä sekin, että kaikki me voimme joutua tällaisen ihmisen manipuloitavaksi. Ja sitä onkin kuullut ihan niitä ystäviltä, että se tapahtuu hyvin salakavalasti, kyllä. Vaikka niin kuin, että sitä ei voi niin kuin ymmärtää, koska nämä on yleensä tosi niin kuin taitavia nämä tällaiset persoonallisuushäiriöiset ihmiset tekemään niitä juttuja ja on ne fiksuja filmaattisia ja sitten yhtäkkiä ootkin niin kuin jotenkin siinä pauloissa, että pääsee jotenkin pois jotenkin ihmeellisessä ja hämähäkin verkossa tyyliin. Ja toi on ehkä se pointti, minkä takia mä niin kuin haluankin, että siihen ei kukaan uhriudu tai koe mitään häpeätä, koska se voi olla ihan kuka tahansa meistä. Me ei niin kuin pystytä sanomaan kenestäkään vastaan tulijasta, että millainen sen elämäkokemus on tai niin kuin katsomalla silmiin päätellä, että no hei, toi on sellainen, että toi varmasti niinku uhriutuu tai joutuu jonkun tommosen uhriksi, kun se ei ole niinku mahdollista. Niin sillä mä haluaisin, että niistä asioista pääsisi tavallaan eroon ja niistä puhuttaisiin. Niin, todellakin, ja se mahdollistaa, kun ei ole tällaisia tapuja ja mitään enää, että niin se, jos ajatellaan perheväkivallasta ja kaikkea tällaista, koska ne tuodaan päivänvaloon nyt, niin se myös mahdollistaa, että niin kun
ei ole tapua, niin siitä puhutaan, kyllä, jolloin sitä niin kuin, pikkuhiljaa se muuttuu ehkä se kenttä jotenkin toisenlaiseksi. Kyllä, kyllä, sitten, kyllä, että... kyllä, ja sitä aletaan selkeästi ymmärtämään enemmän. Niin, nimenomaan. Että niin tiedostetaan, mistä on kysymys, eikä olla vaan silleen, että tähän ihmetetä sun tapahtuu. Niin, ja se häpeä varmaan naisella siellä on tosi syvällä sitten, että minä kyllä, olen kyllä, nyt tällaisessa kyllä, ja olen huono ja kyllä, kaikkea, että se itsetunto menee siinä. Että... Mutta kyllä, on tosi suuri sen kannatta, että kaikki vaan nostetaan niin kuin, kissa pöydälle ja puhutaan, eikä niinku aleta niinku mitään, mitä se nyt mitään on ja tällaista ihmeellistä. Se on niinku ihan turhaa se semmoinen niinku asioiden hyssyttely. Joo. Niin tässä kuin hyvin monessa muussakin asiassa, että ei se niinku auta, että ne lakastaa vaan maton alla ja sitten ollaan silleen, että mitään ei ole tapahtunut. Että sitten tulee jossain vaiheessa kuitenkin vastaan ja eteen. Että. Joo. Ja se on tosi, sä teet nyt omaa hienoa työtä tämän saralla, että saadaan naisia ja sä varmaan kohtaat tällaisia tarinoita ja naisia aika paljon, varmaan sun otetaan aika paljon yhteyttä. Ja... Joo, itse asiassa aina sen näkee aina siinä vaiheessa, kun on joku mediajulkaisu tai jossain on tästä aiheesta esillä, niin Facebook on nykyään niin helppo kanava laittaa viestejä ja ottaa yhteyttä, niin kyllä niin tulee ihan todella paljon. Joo. Ja ihmisillä on tarve jakaa ja puhua ihmisillä siitä. Ihmisillä on tarve jakaa ja ihmiset ei hyvin moni on niin kuin sellainen, ei uskalla ehkä tulla sen kanssa. Voi olla, että se viestin kirjoittaminen mulle on niin kuin ensimmäinen asia, minkä ne tekee. Et se on semmoinen niin kuin päänavaus. Ja hyvä, että se on. Et jos se on tavallaan se päänavaus, niin hyvä, että siitä vaan niin kuin eteenpäin. Että pääsee, että se uskaltaa avata aina johonkin sen keskustelun. Nimenomaan ja tällaisilla kirjoilla ja esikuvilla on niin kuin tosi tärkeä kyllä, paikkansa, kun kyllä, puhutaan asioista ja sitten, että tuo on käynyt ja vertaistukin kanssa. Joo, se joo, on niin kuin, meillä naisioiden voimassakin on justiin, ollaan laitettu sellainen Facebook-yhteisö ja on tarkoitus, että aletaan tekemään vielä niin kuin livenä paljon enemmän sellaista niin kuin yhteisöllisyyttä ja niin kuin piirityyppistä, että keskustellaan asioista ja näin, että ollaan huomattu, että se niin kuin se sellainen vertaistuki ymmärtäminen, niin se on sitä sellaista niin kuin parasta voimaannuttajaa, kyllä, että kyllä, joo, ja siis, jakaa. Ja siis vertaistukea ihan tosi paljon tarvitaankin. Ja niin kuin, hienoa, jos semmoisia niin sanottuja ryhmiä saadaan aikaiseksi. Mun omat resurssit ei riitä siihen, mutta ihan mahtavaa, että niin kuin on ihmisiä, jotka sitten rupeaa kasaan ja tekee sitä, koska niin kuin vertaistuen merkitys kaikissa elämän kriiseissä on. Joo, ja tässä tulikin heti mieleen, kun me saadaan naisen voiman tilat, niin se saa tulla joku tällaisen piirin pitää sinne, missä tällaisia jotka naiset, jotka kokee tällä elämäosa-alueella sitä tarvitsee apua, niin sitten kyllä, kyllä. Se vahvistaa, kun pääset niiden ihmisten kanssa puhumaan ja jakamaan. Että hyvä, hyvä näin. Tämä on ihan tosi tärkeää siinäkin mielessä, että olen sitä mieltä, että perusterveydenhuolto ei vielä tunnista tämän tyylin ongelmia siinä mittakaavassa. Niitä on ja siinä mittakaavassa, kun niitä pitäisi tunnistaa. Et se, että ihminen niin kuin voi pahoin, niin siihen on tosi vaikea puuttua kenenkään sairaanhoitajan tai terveydenhoitajan tai lääkärin, koska ei ole niitä keinoja välttämättä puuttua. Niin sitten on helpompi, että ei puututa, vaan keskittää johonkin verenpaineeseen tai päänsärkyyn tai johonkin, mikä on tullut sit siitä seurauksena. Niin se, että on ihan tosi hyvä, että löytyy jotain. Totta kai. Ja sitten terveydenhuolto on tietysti, että resurssipula alkaa olemaan iso, niin ei pystytä niin kuin näin. Niin sitä tärkeämmäksi nousee tällaiset niin kuin sun tyyliset ihmiset, jotka tuo asioita ja antaa sitten tällaista niin kuin toista kautta sitä tukea ja ymmärrystä asioille. Kyllä. Ja no joo, tämä aihe on mielenkiintoinen ja kirja. Mun piti sanoa sulle, että otatko sen ihan paperisen kirjaversion, niin me oltaisiin saatu näyttää ei, tässä joo. Näin. Ei joo, mutta sen saa kyllä ihan kaupoista. Eikö se ole tullut? Joo, on. Ja siis kyllä, että suomalaiset kirjakaupat ja akateemiset kirjakaupat ja Adlibrikset ja noin verkkokaupat. Niin, myy sitä. Kyllä, että se on kyllä kaikkien saatavilla. Se on tosi kiva. Joo. Joo, mutta jatketaan vielä jutustelua. Otetaan loppuun vielä näitä, mistä sinut tavoittaa. Mutta vähän noita voisin kysellä näin naiseudesta, kun ollaan tässä naiseuden voimassa. Nyt tuli, että vieras aihe, mitä se on, en tiedä, apua. Mutta siis joo, me puhuttiinkin tuossa jo vähän niin kuin mitä meidän naiseuden voimalla on missiona tällaista tuoda, koska suoritetaan ja voidaan aika pahoin ja on sitä tunnelukkoa ja kaikkea tällaista niin kuin naisella nykyään hyvin paljon niin kuin ristiriitaisuuksia elämässä, niin yritetään niin kuin tätä puolta sitten avata naisissa ja myöskin tällaisen ehkä luonnollisempaan elämään, oman näköisen elämään, ettei tarvitse tietyllä lailla elää, miten ei halua sitten, mutta kerropa sä sulle, mitä naisena oleminen merkitsee Heidi sulle.
jaa, heitit hirveän vaikea kysymys. Nyt täytyy vähän niin sen, että ei ole tätä enää tätä niin, omaa. Niin, tästä mä en niin, ole vielä. Mutta mä huomasin, kun mä luin sitä sun kirjaa, että kyllähän sun on täytynyt tosi paljon niin kun lukea jotain henkistä kirjallisuutta tai jotain kursseja käydä tällaista. Vai onko se tullut... Mä en ole itse asiassa hirveästi lukenut, että mä oon silloin oman eron aikoina lukenut yhden kirjan. Joo. Ja sitten sen jälkeen, niin mä oon ehkä tietysti, kun mä pidän itseäni hieman semmoisen taiteellisena ihmisenä, niin mä aika paljon teen sitä semmoista omaa ajatustyötä. Että mä en ole käynyt mitään kursseja, enkä mä oon hirveästi perehtynyt kirjallisuuteen, mutta et se mun keinoni on tavallaan se semmoinen ajatuksen työstäminen ja niinku semmoinen pohdiskelu, että mä oon aika pohdiskeleva ja niinku meen aika syvälle asioissa. Ja no siinä tullaan ehkä varmaan siihen naisellisuuteen, että aika harva mies varmaan tekee että ottaa sieltä niinku pohjalta luovuutta tuo sieltä. Joo. Tuo on niinku tosi tärkeä seikka, että eihän me tarvita mitään kirjallisuutta. Mä itse sellainen, että tykkään lukea kauheasti ja näytä ulkopuoleltakin, mutta tuo on se pääseikka, että sä ammentaa sen sisältä sitä voimaa ja okei, näitä tunteita ja tällaista, niin sehän on aika mahtava. Ja siis tavallaan niinku On toki niin kuin hyvä lukea, jos on semmoinen, että se voi olla niin kuin referaatti itselle siihen omaan ajatuksen tuottoon. Tai mulle se on joku ohjelmaformaatti, niin kyllähän tulee aika paljon tämmöisiä, niin kuin, missä on nyt niin kuin psykologeja ja niin kuin ratkaisukeskeisiä terapeutteja, kun olen julkisuudessa ja kuvaohjelmia ja tekee niin kuin tämmöistä. Niin ne on ehkä niin kuin semmoisia, että mä katson niitä ja sitten mä niin kuin mietin sieltä niiden ohjelmien kautta, työstän sitä omaa ajatusmallia ja ajatusmaailmaa, mutta et toki niin kuin kaikki keinothan on sallittuja. Että oli se sitten lukeminen, mikä sitten on jokaiselle se oma juttu. Joo, nimenomaan. Mutta tuo on tosi hyvä ja tuo niin kun näkee sitä vahvasta tekstistä, että sä oot joutunut itsesi kanssa tekemään sitä työtä, mikä että mehän voidaan niin ulkopuolelta ottaa tosi paljon, että näin. Mutta jos et sä ole valmis tavallaan menemään sinne itse sydämen tasolle ja sinne tunnetasolle, niin ei se paljon auta. Ei se auta ja sitten niin juuri se, että semmoinen... Niin ne asiat täytyy kuitenkin hyväksyä ja omaksua itse itseensä kanssa. Et ei kukaan ulkopuolinen voi tulla antaa meille mitään muutosmalleja tai ehdotuksia. Tai voi antaa, mutta jos et sä pysty ottamaan niitä vastaan, että sä pystyt itse käsittelemään ne ja miettimään ne ja priorisoimaan ja opettelemaan, miksi toimintamalleiksi, niin oli esimerkiksi parisuhteessa kaikki tämmöinen niin kuin tunteiden käsittely ja muu, ja mitä nyt niin kuin liittyy hirveästi mustasukkaisuuden tunteet ja muut, niin sinun pitää tavallaan pystyä käsittelemään. Niin sinun pitää pystyä kysyä itseltä, että miksi ja mikä tämän aiheuttaa, ja tavallaan tehdä sitä semmoista tutkistelua itseänsä kanssa. Että jos joku vaan sanoo sulle tai sä luet jostain, että et älä toimi näin, niin ei se toimi. Ei. Todellakin oikeassa olet ja tosi tärkeä aihealue mun mielestä just näiden tunteiden tunnistaminen. Ja itsellä se on sellainen niin kuin ollut vuosikausien työ, että tunteita on, mutta yhtäkkiä mä tajusin viime kesänä sillain, niin kuin, että oikeasti niitä on niin kuin joka paikassa täällä kehossa ja jotenkin sellainen, niin, että nyt niin kuin tunteet, että mullakin on niin kuin tällaisia tunteita. Se jotenkin oli herännyt, että on niin kuin totta kai tiennyt ja niin kuin näin sitä, että tämä on tollaista, mutta sitten että se tuntee oikeasti jossain kehossaan niin kuin tosi vahvasti tai näin. Ja niin, ja se on niin kuin... Joo, ja mulle toi kirjoittaminen oli siis ihan tosi hyvä vie semmoinen niin kuin itseeni menemisen. Niin kuin se oli niin kuin prosessi, missä mä myös prosessoin itseäni, en niinkään enää sen vanhan parisuhteen kautta, vaan sitä, mitä mä oon tänä päivänä. Ja mä muistan niin kuin nykypäivänäkin, jos mulle tulee jotain sellaisia ajatuksia, että miksi mä mietin näin, niin mä silleen, että mä oon kirjoittanut tähän tällaiset keinot, että nyt mä toteutan niitä myös itse. Että kyllä se on semmoista ihan tosi, siis joka päivästä, niin kuin joka päivähän me tehdään näitä asioita kanssa tietyllä tapaa töitä, mutta me ei ehkä käytetä siihen aikaan tai me ei välttämättä edes tiedosteta tekevämme, mutta kyllä me joka päivä niitä asioita. Jollain tapaa kohdataan. Niinpä. Ja ehkä jollakin on sitten vähän, tai kokemus on se, että on sitten jotenkin, jos ollaan liikaa siellä päässä, sanoit, että itse otat sitä omaa aikaa ja pohdiskelet ja niin kuin oot siinä niin kuin läsnä itsellesi. Mutta sitten, että jos suoritetaan kauheasti ja mennään ja on treeniä ja perhettä ja näin, niin siinähän ollaan koko ajan siellä mielentasolla, niin eihän sitä pääse sitä syventymään sinne niin kuin kehoosa. Ja että miltä minusta nyt oikeasti tuntuu tämä asia. Ja sitten on niin kuin syömistä ja on kaikkea sellaista sijaistoimintoa siihen. Niin No niin kuin, toikin on ihan hyvä, että jos tiedostaa, että se niin kuin tavallaan, että alkaa tiedostamaan niitä, että tämä nyt on niin kuin sijaistoiminto jollekin, jota mä en halua käsitellä tai muuta. Mutta mulle se voi olla esimerkiksi se, että mä ajan autolla jonkun matkan, niin se on sitä mun aikaa, kun mä tavallaan niin kuin prosessoin jotain asioita. Että semmosia, niin kuin, tämä on ihan sama kuin
kuntoilussakin tai siinä, että pitäisi liikkua, niin me keksitään mielellään paljon verukkeita. Mutta sitten sit niinku tavallaan vaan se, että sitten vaan niinku se vaan pitää ottaa se pieni hetki ja löytää se aika myös sille itseensä. Totta. Näin muuten, että sun Facebookista, että sulla oli pullin kanssa pulmeen tuollainen tietty naisen voiman, että ehkä tiedätte tämän pelottavan ison podarin. Niin ei näin, se ole pelottava. Joo, elää, kun mä olin 2008, hän on mua valmentanut sillä lailla, niin kauhean monta kertaa käynyt, mutta kyllä mä joudun mennä kuntosekkiin, niin pelkäsin todella paljon tätä. Tätä näin, että, mutta ei ole ehkä tätä perspektiiviä, että mä en ole ollut kuntosekissä siihen, mutta käy monesti siihen. Niin, muuten istuu siihen sohvalla, hän on äärimmäisen ihana hauska mies. Että ei niin, niin, ja ehkä niin se julkisuuskuva, mitä hänestä nyt tulee, niin ei varmaan, niin kun, ainahan se on jonkunlainen, annetaan mediassa kuva. Totta kai kuva, kaikista ja meistä annetaan jonkinlainen kuva. Ja se todellisuus on toinen. Meillä on häntä pullia moneen nähnyt, enkä näe niitä missä fitnesspiireissä liiku, mutta joo. Että tota, joo. Ja hänhän siis puhuu myös ihan tosi paljon tästä tavallaan niin kuin siitä pään sisäisestä niin kuin prosessoinnista ihan kaikilla elämäosa-alueilla. Joo. Jotta tavallaan niin kuin ne fyysiset suoritukset voi onnistua, niin täytyy olla balanssi. Ja tää tietysti koskee niin kuin mun mielestä ihan niin kuin kaikkea elämässä. Niinpä. Mä olin eilen tuolla Helsingissä messukeskuksessa ja saanut tosi mahtavassa seminaarissa, inspiroiduin siellä. Siellä on erilaisia puhujia. Oli niin kuin tietysti, jotka on menestynyt siinä omassa jutussaan, mitä he ovat tehneet. Niin tämä on mun mielestä justiin sitä, että niin kuin, tavallaan se, sen täytyy olla sen sisäisen niin kuin kunnossa ja sen sisäisen voiman ja vahvuuden ottaa. Kun sen on ottanut käyttöön, niin sitten se lähtee niin kuin se ulkomaailmakin muuttumaan näin. Kyllä, kyllä. Ja sitä on niin kuin itse monta vuotta jo niin kuin tavallaan mietiskellut ja pohdiskellut itsessäni, että miten se saa niin parhailla mahdollisella tavalla käyttöön. Ja sitten vielä niillä kaikilla on aina, kun kuuntelee tällaisia inspiraatiopuhujia, niin niillä on myöskin se, että on se tavallaan se sellainen kontribuutio maailmalle, että mitä mä voin antaa sellaista, että muutkin hyötyy siitä. Kyllä. Niin se on tosi vahvana, että joo, tosi mahtavia juttuja ja varmaan niin kuin ja kaikki näin, niin se on menossa siihen suuntaan, että ihmiset alkaa löytää sitä tavallaan omaa voimaansa siihen, että pystyy auttamaan muita. Kyllä, kyllä. Et se on niinku tosi mahtava tässä ajassa. Sehän on niinku ihan nimenomaan ja se on niinku tosi hienoa, että sitä ruvetaan nyt edes, vaikka niinku tullaan aika paljon myöhässä täällä meidän pienessä Pohjolassa, mutta hyvä, että sitä on ruvettu tekemään edes. Joo, niin. Tosi tärkeitä juttuja. Ja, tota, joo, no ehkä kauas meillä on tässä, voisi niinku rupatella vielä näitä juttuja, tiedätkö, ja lähteä niin, rönsyilemään niin, sinne sun tänne, mutta tota, ehkä tollanen puolen tunnin setti voisi olla tässä vaiheessa tuota paikallaan. Jotkut sanoo, että ne ei jaksa kuunnella, tai nuoriso ilmeisesti jaksa kuin alle 10 minuutin. Niin, ja joku sanoo, että semmoinen 4 minuuttia olisi kaikista tehokkain. 4 minuuttia pystyy kiteyttämään kaiken, mikä on tavallaan ihan totta. Mutta näillä puheilla, joilla 4 minuuttia on vähän haastava. Niin. Ja mä itse niin kun, mä liputan kyllä varmaan tälle old school, että mä tykkään, jos asia on hyvää näin, ja näin, niin tykkään kuunnella vaikka tunninkin setin, että sen takia mä oon niin kuin haluan vähän niin kuin, ja mä oon jäänyt ihan jälkeen kato näistä kaikista muuten tubettajista ja mitä nää on nään varten. Mä oon ihan se, oho, mikäs tää kaveri on niin kuin aivan. Minkä ikäinen sä muuten oot? 33. No niin, mä oon 82 syntynyt. Joo. No niin, vaikka samaa ikäluokkaa ollaan, niin me ei old school. Niin, ollaan kyllä todellakin, kun Snapchatit ja tällaiset, että mitä ne on ja näin. Että, mutta ne tehdään omalla tyylillään ja sitten se nuoriso jotenkin tuntuu, että se on muuten aika sellaista tietoista nykyään jo muutenkin kaiken suhteen. Että mut se on toisaalta ihan tosi hyvä, että okei, onhan siinä omat hyvät ja huonot puolensa siinä, että sitä tietoa saa niinku aika varhaisessa vaiheessa. Että onko se sitten niinku liikaa too much information, mitä tulee. Niinku, mutta tota, mut hyvä, että sitä on tarjolla. Niinpä. Palataanpa vielä tuohon sun kirjan aiheeseen. Ja, että jos niin kun nyt on tällainen, me puhuttiin jo sitä vertauskuvaa, mutta jos nyt on esimerkiksi siellä kuulijakunnassa nyt on sellaisessa tilanteessa, että on tällaisen ihmisen kanssa, joka on enemmän tuhoava kuin kasvattava parisuhteessa, niin mitä hänen kannattaisi ensimmäiseksi tehdä? Tai nyt niin kuin se on, että mikä konkreettista vai? Luopua siitä ajatuksesta, että se toinen muuttuu tai sitä toista voisi muuttaa. Ja. Se ei ole mahdollista. Ja sitten toinen, mikä on, niin sit kun rupeaa tavallaan suunnittelemaan sitä omaa elämää ilman tätä ihmistä, niin unohtaa myöskin se asia, että voisi erota ystävinä. Tällaisten ihmisten kanssa ne on niinku mahdottomia toimintamalla. Et me yleensä niinku yritetään tehdä kaikista eroista ja muista sellaisia, että kun tämä nyt vaan menisi tästä helposti ja niinku vähän sellaista, ne on niinku, tiedätkö, ihan kivoja ajatuksia,
ja toteutuu jossain elokuvissa ehkä, mutta tollasen ihmisen kanssa todellisessa elämässä niin se ei tule onnistumaan. Se niinku oikeastaan se ainoa keino on se, että ne välit vaan niinku täytyy pystyä katkaisemaan ihan kokonaan, että pystyy aloittamaan sen oma elämä. Se on ehkä se sellainen ensimmäinen sen jälkeen, kun on ruvennut ajattelemaan sitä, että on kuulostaa ihmisestä ja ruvennut omaa elämäni. Niin. Jos on yhteisiä lapsia, niin se on tietysti tosi paljon vaikeampaa. Nämä ihmiset on sosiaalisesti älyttömän lahjakkaita ja helposti sosiaaliviranomaiset ja lastensuojelu ja kaikki ympäri, ja se manipulointi on aika vahvaa. Ne on sit vaan tilanteita, missä on tietyllä tapaa pakko luovia, ja niin kauan kun lapset on sen ikäisiä, niin sit se on tietysti se on ihan tosi haastavaa. Haastavaa, mutta et jos keskittyy sit siihen omaan itseensä, niin ne on niitä semmosia, että jos tavallaan kokee, että tarvitaan ulkopuolista apua ja niin kuin sitä semmoista ajatuksen selkeyttämistä, niin sit mä suosittelen hyvin lämpöisesti jotain muutamaa terapiakäyntiä. Ne on ihan tosi avaavia ja ne avaa sitä omaa ajatusmaailmaa ja ehkä antaa sitä vahvuutta ja selkeyttä. Ja siitä, kun sitä itsetunto on kuitenkin poljettu maahan ja niin kuin sitä on niin kuin tehty sitä, että sä oot huono ihminen ja sä et kelpaa ja sä et pärjää ja muuta, niin jostain täytyy saada se vahvistus siihen, että ei, sä ootkin ihan hyvä ihminen ja sä ootkin ihan terve ihminen ja sitä semmoista itsetunnon vahvistamista. Koska sieltä se kaikki lähtee siitä tietynlaisesta semmoisesta, että hei, että aurinko paistaa ja mä voin mennä tonne ja mä voin tehdä tätä ja mulla on oikeus tuntea ja mulla on oikeus elää omaa elämääni ja muuta, että sitä ajatusmalleja rupeaa vahvistamaan. Jos se ei lähde, että jos on niin tavallaan myhtyrällä itse, että ei pääse siihen ajatukseen kiinni, niin sitten ihan oikeasti vaan niin kuin hyvälle terapeutille. Se voi olla, että se kertakin riittää siihen, että saa sen semmoisen. Todellakin, ja tuo just, että heti niin kuin lähtee ulospäin, että apua kyllä, kannattaa kyllä, lähteä hakemaan. Kyllä, että ei, niin kuin ei yksin. Ei, ja sitten sen toisen ihmisen kanssa, niin ei sitten keskustelusta tule mitään. Että se semmoinen, niin kuin, että yritetään keskustella ja puhua ne asiat siellä kodissa, niin se ei todennäköisesti onnistumaan eikä johtamaan yhtään mihinkään. Että ei kannata edes yrittää tuhlata energiaa siihen. Joo. Elikkä tosiasioiden tunnistaminen, että nyt on joutunut tällaiseen tilanteeseen. Kyllä. Sitten apua voi hakea ja puhua ystäville. Mä liputan aina kauheasti ystävien puolesta. Kirjoitit itsekin siinä kirjassa, että ystävät on ollut sulle tosi tärkeitä tässä prosessissa. Joo, ja siis ihan niin kuin kaikissa tavallaan prosesseissa niin kuin läpi elämän, niin kyllä niin se semmoinen lähipiiri on. Ja mä jossain siellä kirjoitinkin, että elämä on sellainen kuin 5 lähintä ihmistä. Joo, että kannattaa niin kuin miettiä, että ketä siinä lähellä on. Minkä tyyppisiä ihmisiä ne on, ja onko sellaisia, mitkä antaa enemmän kuin antaa. Joo, todellakin. Ja tuo on tosi tärkeä elementti, että niitä ihmisiä on sitten sellaisia voimaannuttavia ihmisiä siinä omalla lähellä. Ja sitä voi miettiä itsessään, että minkälaisia ihmisiä, sekin lähtee siitä mun mielestä, että miettii itsessään, että minkälaisen tyyppien kanssa itse haluaisi olla ja mitä ne edustaa ja näin, niin se lähtee menee. Ja sitten tuohon ehkä vielä se, että jos ei ole resursseja mennä vaikka lähteä terapiaan tai se on mahdotonta, niin tosi paljonhan löytyy siis chatteja. Kuitenkin niin meillä on niin tänä päivänä niin nettimaailma, niin toimii ihan tosi hyvin. Siellä on tosi paljon vertaista ryhmiä ja chattiryhmiä. Ja meillä on tosi toimivat ensi- ja turvakodit ja muut. Et sitä apua kyllä on saatavilla, mutta vähän pitää tehdä sitä työtä, että se löytää. Joo, todellakin. Ja onks niin, no sitten, jos on sellaisessa tilanteessa, että ei ole niin kuin omia voimavaroja yhtään, että on jotenkin niin, niin kuin nurkkaa, että ehkä pelkää niin kuin sitä väkivaltaakin vielä, että sulla ei ollut sitä sun suhteessa, mutta että on ihan tosi toivottomassa tilanteessa jotenkin, niin mikä silloin voisi olla se ensimmäinen askel? Mä en tiedä, että meidän kuulijakunnassa niin, ehkä on ihan niin kuin tällaisessa, en tiedä, mutta siis voi olla. Joo, ja siis sehän on ihan mahdollista, mutta sitten ehkä kannattaa niin kuin sit katsottaa hetki, tehdä ajatustyötä sen oman ystäväpiirin, eli omien läheisten kanssa, et mä toivon, että kukaan ei ole ihan niin yksin, että siinä lähellä ei ole ketään, kelle voisi soittaa tai kelle voisi puhua. Tai sitten ihan vaan vaikka oikeasti, niin jos niin olet joskus sanonut vaikka terve naapurille tai tavannut sen pyykkituvassa tai niin kuin rappukäytävässä tai ihan missä tahansa, niin todennäköisesti se naapuri tietää, että teille ei mene kauhean hyvin. Mä luulen, että jos tavallaan tilanne on sellainen, että toinen on ihan nurkkaan ajettu, niin kyllä se paistuu. Joo.
mä olen aika paljon sitäkin sanonut, että et jos maistoo, että ei ole kaikki hyvin, niin myös niinku ulkopuolisten lähellä pitäisi pystyä avaamaan niin se suu ja niinku kysyä. Et monesti se ei ole, että sä kysyt, että onko kaikki hyvin, niin se voi olla se, että se puroautuu. Niinpä. Mutta tässähän me suomalaiset ollaan mestarivälttäjiä, että ei varmaan mennä toisen tontille ja pidetään se tietynlainen, niin kuin, että no joo. Että... Ja tietyllä tapaa mä ihan ymmärrän sen, varsinkin niin kuin se, että jos miettii esimerkiksi näitä upgradeja ja miettii, niin kuin, että miksei niin maa puutu, niin toki me halutaan suojella itseämme ja sitä omaa ympäristöämme ja sitä omaa taustaa, kun ei me voida tietää, että mitä tavallaan, niin kuin, että koska flippaa tai mitä tapahtuu, tai että sehän on semmoinen pelko. Pelko. Ja tietyllä tapaa se on ihan sallittua, tietyllä tapaa mä ymmärrän sen. Mutta mut kyllä mä niin kun, jos mä omassa lähipiiristä huomaan tuommoista, niin kyllä mä vähän ravistelen. Joo. Kyllä mä, niin kun, mä niin kun sanon aika lailla suoraankin niistä asioista. Joo. Mulla on ehkä ollut tällainen yksi historiassa tällainen tuttu ystävä, jolla huomasin vähän tällaista näin. Ja sitten jotain sanoin vaan sitten, että jos joskus niitä voit ottaa niin yhteyttä ja niin kuin näin ja vähän sen siinä näin. Mutta huomasin, että hän pelästyi ihan kauheasti jotenkin siitä. Joo, että niin joo kyllä se niin kuin, ja varsinkin siinä kohtaa, jos ei ole vielä se oma ymmärryksen taso siinä, että ei okei, että mä elän tällaista elämää, niin totta kai siinä vaiheessa se onkin se semmoinen hyökkäys. Ja niin kuin, että eihän me niin kuin puolelta voida käydä kenestäkään varoittamaan, koska varsinkin siinä vaiheessa, jos ei sitä tiedoksuttaa vielä itsestä ole, niin se menee niinku ihan ohittaa ihan pois niinku itsestä, että ei me hyväksytä tai ei me haluta kuulla sellaisia asioita. Toki se niin kauan kun se ihminen näyttäytyy niinku vielä niiden vaaleanpunaisten lasien läpi, niin sehän on niinku maailman ihminen ja ei haluta uskoa siinä vaiheessa mitään. Mutta siinä vaiheessa, kun se alamäki on alkanut, niin mä luulen, että siinä vaiheessa se tulee mieleen, että ei se sano mulle, että voit ottaa yhteyttä tai niin. Niinku siinä vaiheessa. Ja sen takia mäkin olen ehkä niinku lähtenyt tähän projektille. Mä oon mielelläni sellainen virtuaalinen käsi tarttua niin niissä hetkissä. Joo, ehdottomasti tärkeä. Tärkeää, että jos jotain kautta, että on se sitten niin kuin ihan livenä, mutta myöskin tämä auttaa nykyään, että pääset vähän sieltä elämällä. Niin kuin sanoitkin, niin ei tarvitse aina sitä live-juttua siihen sitten. Joo, mulla on jotain vähän hahmottelin noita kirjoja, niin kenen kirjallisuutta sä suosittelet lukemaan, mutta jo tähän omaani. Elkää lukeko mun kirjaa sitten ollenkaan. Minun oma kirja täytyy, no joo, se totta kai sitten niin, kaikki lukee sen, mutta niin. Mitä ehkä olisiko tähän aiheella, sitä ei ole kauheasti ehkä kirjoitettu, Tommi Helsteen, mitä näitä on. Niin, mä liputan nykyään aika paljon ton Maaret Kallion puolesta, mun mielestä siellä on niin kuin aika semmoista niin kuin niinku hänen kirjaansakin lujasti lempeä ja niin. Muuta, että se on aika semmoista niinku suoraa, mut lempeätä. Et ehkä se on sellainen. Sit yksi kirja, mistä mä oon tosi paljon ja mä oon vahvasti sitä mieltä, että moni saattaa saada siitä silmät auki, niin on 100 tapaa tappaa sielua. Mä en muista, kuka sitä on kirjoittanut, okay. Mutta siinä on tarinoita tämmöisiltä ihmisiltä, jotka on elänyt. Elänyt tällaisissa tilanteissa ja ne voi olla sellaisia juttuja, että hei, näihin meilläkin eletään, tai niin. Tässähän tällaisessa elämäntilanteessa mäkin olen. Ja ehkä että sitä semmoista ravistelua vähän kaipaa. Niin. Ja se voi olla ehkä semmoinen hyvä aloitus siitä, että tää on ihan kuin mun elämästä. Eli 100 tapaa tappaa sielu. Okei, onko suomalainen kirjoittaja? Joo. Se ei ole itselle itselle. Joo, ja sit tietysti toi mun oma kirja, niin mä oon halunnut tehdä siitä semmosen helpon luettavan, että sä voit ottaa sen bussissa tai lentokoneessa tai junassa ihan missä tahansa käteen ja se ei ole niinku sellainen leimaannuttava. Ja mä oon halunnut, että siellä on paljon kuvaa ja paljon runoa ja siis semmoista niinku muutakin kuin sitä, että ihan hirveästi vaan tekstiä ja menee puolet ohi. Että semmonen niinku tommosiin elämäntilanteisiin, niin mä haluan. Ja ihmiset tarvitsee semmoista kevyempää. Se elämäntilanne itsessään on niin raskas, että sä jaksa ruveta kahlaa siinä mitään 300 sivusta e-posta läpi silleen, että teoriaa tavallaan. Niin, tavallaan, että ei, vaan niin kuin ihan kaikkea muuta. Joo, se on hyvä. Ja sähän oot tosiaan, niin kun sanoitkin, että oot taiteellinen tai luova, niin sä myös laulat ja sulla on ollut tälle, mikäs kampanja? Se oli Pelon varjo-kampanja. Joo, Pelon varjo itse asiassa voi hyvin ja elää koko ajan. Facebookissa voi seurailla sitä ja siis Pelon varjo-kampanjan suojelina toimii juuri Pulmentula, mistä puhuimme. Niin. Puhuimme, mutta se on siis tämmöinen, mihin mä aika paljon jaan sitä semmoista
tietoisuutta ja niitä omia runoja ja kuvia ja sitten tota, mitä nyt mediasta nousee tämän aiheen tiimoilta juttuja, niin se on ehkä sellainen kanava. Ja mistä tämä kaikki on oikeastaan saanut alkuunsakin toissa kesänä, että tämä koko homma lähti niinku oikeasti yhdestä biisin tekstistä. Niin, niin. Ja sitten kesäloma yhteisen ystäväni, vanhan ystäväni kanssa mietittiin, mitä me tehdään. Ja se lähti vähän siitä, se lumipalloefekti syntyi ja hyvin nopeasti mä huomasin, että mulla on musta se, mä kirjoitan kirjaa aiheesta ja tavallaan, että et hyvät asiat tavallaan tuppaa. Niin, niin. Ja siitä me lähtee niin, elämään imu lähtee niin, vetämään, että nyt tapahtuu helpolla kyllä, silloin, kyllä, kun niiden täytyy. Kyllä, kyllä. Ja ne asiat on ehkä sellaisia, mihin kaikkien kannattaa kiinnittää niin, sit sitä huomioon ja antaa energiaa. Et sellaiset asiat, mitkä ei toimi, niin unohtaa ja hyvät toimintamallit. Niin kyllä hyvät asiat vaan ja ne ei ole tarkoitus elää, niin ne sitten lähtee elämään aika helposti. Totta kai, juuri näin. Kuulostaa hyvältä. Ja tosiaan Pelon varjo-kampanja eli Facebookissa, joo. Instagramissa. Sitten myöskin sut tavoittaa, onko sulla mitään kotisivuja? Joo, tai? Mulla on siis ihan www.heidiholmahuomi.fi. Okay. Niin sieltä saa sitten löytyy vähän yhteystietoja ja on myös noita medianostoja jonkin verran. Ja sitten tässä loppuvuodesta nyt jonkun verran muun kirjakaupoissakin kirjan kanssa. Okay. Ensi lauantaina 15. päivä. Järvenpäässä ja sitten marraskuun puolessa välissä Tampereella, että tässä okay. oli niin lähimmät mitä on ja muuta. Että niin, että sinne voi tulla tavallaan kiskoa hihasta ja kertomaan tarinoita ja kyselemään ja muuta, että ilman muuta. Joo. No niin, eli tota, voitaisiin, 35 minuuttia niin, meni nyt näin, niin puoli tuntia jo pikkasen meni yli, mutta ei haittaa mitään. Ja tota, uskon, että varmaan tullaan jotain tulevaisuudessa jotain yhteistä settiä tulemaan, kun saadaan ne meidän naiseiden voiman tilat ja näin, niin sinne olisi kyllä tosi kiva laittaa jotain tällaista, koska uskon, kyllä. että tälle on tosi paljon tarvetta tälle aihealueelle sitten myöskin. Ilman muuta. Mut kiitos, kun tulit kahvittelemaan kiitos. Kanssani. Kiitos pappista. mun kahvi oli vähän ehkä tuollainen vähän kitkerä omaa makuun, mutta tota, ei mitään. Hyvät piristyskuiskeet sai siitä mutta tota, me palataan taas asiaan. Nyt jotenkin itsellä on sellainen vaihe, että haluaa tehdä tosi paljon näitä haastatteluita, niin mulla on tulossa tällä viikolla taas yksi Heidin lisäksi. Mä olin Nanna Vallia haastattelemassa lauantaina ja sitten nyt loppuviikosta meen taas. Toivottavasti saadaan se aikaiseksi, niin hän teki haastattelemaan. En kerro vielä, kuka hän on. Mutta jotenkin sellainen, että haluan tehdä näitä nyt tosi paljon ja uskon, että ihmiset myös ja naiset etenkin saavat näissä sitä voimaantumisesta, mikä on meidän missio sitten naisiden voimassa. Mutta ei mitään, kiitos tosi paljon ja hauskaa alkavaa viikkoa ja ihanaa syksyä ja kaikkea samoin. Hyvää elämää. Samoin kaikille. Jokaiselle. Ai, tene niskasta kiinni. No niin, ei mitään muuta kuin morjes. Moi.